Pohjanmaa on kyllä aika lailla mystinen paikka siinä mielessä, että mä oon itse tuolta Pirkanmaalta kotoisin, niin aina sen mä tiedostan, että Pohjanmaa on semmoista aakeita ja laakeita. Mut joka kerta kun tänne suunnille eksyy, niin tajuaa sen, että täällä on oikeesti tasasta. Okei, tässä on yllättävän paljon metikköä, välillä täällä on oikeesti silmänkantamattomia peltoja. Mut se, että niinku yleisprofiililtaan tää on oikeesti vanhaa merenpohjaa, eli todella tasasta aakeita laakeita. Eli aika mystistä tavallaan, että aina ei tarvii olla semmosia hienoja isoja vuoria, kukkuloita, tuntureita, et ei niitä tarvii aina olla, vaan joskus se ihan semmonen niinku normaali defaultti, semmonen flätti, tasainen alue, niin sekin voi omalla tavallaan olla vähän mystistä ja kiehtovaa. Vähän samoja miettejä tulee aina mietittyä, kun Pohjanmaalla ajelee.